Moro vaan te kaiken karvaiset katsojat siellä ruudun takana. Mä oon Zouni, tai Sukkis, ihan millä nimellä mä ootte kutsua mua. Ja tänään mä lähestyn teitä tällaisella Private Seriesin pilottijaksolla niin sanotusti, että Zouni vs Bots EP1. Eli käytännössä botteja vastaan FFAta. Hitataan Billi ja Kaput. Ja todellakin mä teen tän hetken mielijohteesta. Ja sen vitun hetken mielijohteen takia mä oon koittanut rekata tätä vitun paskaa. Tää on 8. kerta. Joten pientä turhautumista voitte ehkä havaita. Joten niin. Siitä. Go on with lad. Sieltä niin. Mitä helvettiä? Vitun botti splittas mun fiili. Joo, elikkä mä en oo tehnyt kommentaarit pitkään aikaa ihan vaan sen takia, että mulla joskus lopahti into siihen, mä en kerennis aloittaa tätä kunnolla. Mutta nyt mä pelasin yksin, ketään ei onlineissa, onko yllätys kello 3 yöllä. Tai oikeastaan kun mä aloitin, kello oli 3 yöllä. Nyt se on valtiokin 4. Niin mä en muistanut, että kui oikeesti mukavaa tää on tehdä näitä kommentaruja, joten mä ajattelin, että mikä sen parempaa kun aloittaa uusiksi puhtaalta pöydältä ja tehdä tämmönen vittu paska. Vittu! Et vittu tuu tän. Me pois. Slenderman. Siitä dongataan. Eli pistäkää liikkeen kommenttia, mitä haluatte nähdä seuraavassa. Pikku Billi tähän. Aika kusinen sotti. Mutta saa liian kelvata. Kiitos kun katsoitte, mä en oikeastaan kerennyt edes puhua, mistä mä halusin puhua tässä. Mutta se ei haittaa. Mä olin Zouni, kiitos kun katsoitte, se on moro.